Mörkö, pistä shakkilauta valmiiksi, minä tulen kohta. Terve, minä olen Mäkisen pappa. Ja nyt kun siellä kuitenkin mietit, että onko se pieni pelkojen kirjaesitys pelottava meidän lapsille vai ei, niin minä voin taata, että ei ole pelottava. Ei ole ollenkaan pelottava. Minä olen nähnyt sen. Päinvastoin, esityksessä on sopivasti tietoa ja se tarjoaa keinoja pelkojen kohtaamiseen. Ja toki aimo-annoksen 5 perheen pienimmille ja totta kai myös isoimmille. Mörkö, siirräpä minun hevonen B7 ja ota limu... Tilaa pieni pelkojen kirjaesitys osoitteesta teatterikonna.fi. Nähdään keikoilla.